Hello. Welcome to the second-hand store. I am the merchant, and I trade stories. Have you ever heard of the story of the boy who cried wolf? Kuuntele. Reijo. Kaisa. Veljeni. Min bror. Broret. Mikä vittu? Broret. Matti. Reijo! Koko ikäni maksanut saatanalliset verorahat ja tässä kiitos. Roikotetaan jossain jonossa. Sä et just nyt pääse leikkaukseen, koska se leikkaussali on varattu. Sun tytär taistelee siellä hengestä. Me seurataan nyt sun tilaa ja peruselintoimintoa tarkasti. Tarvittaessa saat suonen sisäisesti nesteytystä ja hoidetaan sun kipuja. Andrus, anna alla. Me saame palju lihtsamini, kui teeme koostööd. Kalev ei tea mitte millestki mitte midagi. Läheb täitsa mõttetu reis. Ситагати талата рейскомисару. Дуют новые ветры. Если тебе холодно, то купи шапочку. И еще, если хоть один волос упадет с кровянина, то тебе конец.